Hei ja tervetuloa tällaisen vähän erilaisen storytimen pariin tällä kertaa. Meillä on pikkusen eri asetelma, mitä mulla yleensä on ollut. Yleensä mä oon laittanut taustalle jotain vanhoja kepparivideoita, mitä mulla on ollut. Mutta tällä kertaa ajattelin, että saatte katsoa, kun mä teen tässä muutamalle joululahjatilaukselle harjoja. Ja pidetään tosiaan tässä samalla pieni storytime. No joo, hohoja taas. Joudun äänittämään tähän nyt ääniraidan, koska tämä ensimmäinen videoklippi, minkä mulla tässä oli, niin jostain syystä se ei ole tallentunut kokonaisuudessaan. Silloin on tapahtunut jotain todella ihmeellistä. Eli tämä ensimmäinen klippi on tässä vaan minuutin pituinen ja en tiedä mitä on tapahtunut, mutta nyt mä joudun sitten äänittämään tosiaan ääniraidalla tähän jälkikäteen. Eli tosiaan olin sanomassa sitä. Tällä storytimella on tarkoituksena nyt kertoa tällaisia asiakaskokemuksia, mitä mulla on ollut tämän mun kepparibisneksen puolesta. Ja lähinnä tällaisia negatiivisia, jotka on jäänyt mieleen vuosien varrelta. Niin hypätään suoraan vaan siihen ensimmäiseen kokemukseen, jonka mä tässä jo kerroin. Ja mä nyt kertaan tämän ensimmäisen tässä melko lyhyesti, koska mulla ei ole tähän taustalla nyt mitään kunnon videoklippiä. Elikkä tällainen parhaiten mieleenpainunut on, kun eräs henkilö osti multa myyntihevosen kepin kanssa. Ja mulla oli silloin tää mun uusi kepitystapa jo käytössä. Tietysti mä täytän sen hevosen tiiviisti ja laitan ne täytteet sen kepin ympärille hyvin tiiviisti, jotta se keppi ei siellä pääse mitenkään heilumaan. Sitten mä kiinnitän sen kepin ensin langalla ja sieltä kiinnityskohdasta. Ja sitten mä laitan siihen päälle vahvaa teippiä, monta kerrosta napakasti. Ja teippaan sen myös siis siihen keppiin kiinni noin joku 2-3 sentin matkalta. Sen kepityksen voisi jättää siihen. Se pysyy tuolla täysin kiinni eikä se lähde siitä irti, jotta tässä kohtaa saa käyttää jo tosi paljon voimaa, jotta saa sen hevosen siitä kepistä irti. Se oikeastaan pysyy jo sillä lankakiinnityksellä kiinni ja monet tekijät käyttääkin pelkkää lankakiinnitystä, ne ei laita siihen päälle enää mitään. Mutta mä laitan sen teipin tosiaan siihen ja teippaan sen hevosen kiinnityskohdasta vielä kiinni keppiin. Eli se ei todellakaan tässä kohtaa enää lähde irti. Ja sitten vielä tavallaan varmistus ja että saadaan siitä kiinnityskohdasta hienompi, niin mä teen sellaisen kangassuikalleen siihen kiinnityskohdan ympärille, jonka mä ompelen kiinni siihen hevoseen sinne alakaulaan, siihen tavallaan kiinnityskohdan ympärille. Laitan sen tosi napakasti siihen kepin ympärille ja ompelen sen siihen kepin ympärille. Ja laitan sen vielä vahvalla kaksipuoleisella teipillä sen kangaspalan kiinni siihen keppiin. Eli se kangaspala, joka on ommeltu sinne hevosen alareunaan, kiinnityskohdan ympärille ja vielä teippaan sen siihen keppiin kiinni. Ja niin, että se tulee sen tavallaan alle jääneen teipin alapuolelle vielä joku sentin verran. Eli tämä on se kiinnitystapa, mitä mä käytän hevosilla ja mikä oli tosiaan mulla jo tollon käytössä, kun tämä henkilö oli ostanut sen hevosen. Ja kuten nyt varmaan arvasitte, niin tämä liittyy siis keppihevosen keppiin ja kepitykseen tämä kokemus. Tämä henkilö oli sitten saanut tämän hevosen ja heidän sanojensa mukaan hevonen lähti kokonaan irti kepistä. Ja tässä nyt oli, tämä hevosen saaja oli vain katsellut sitä hevosta ja käynyt jo ratsastamassa sillä. Ja siinä kohtaa hevonen oli täysin irronnut kepistä. Ja mä kerron teille, että mitä kiinnitystapaa mä jo silloin käytin, niin joo, se ei ole mahdollista, että se vaan irtoaa noin vain. Ja mä sitten heti tietysti pyysin tältä ostajalta kuvaa siitä, että voitko laittaa kuvan, että miten se on irronnut kepistä, että mä näen heti, että jos siitä on purettu se teippi ja purettu langat ja tällaista, koska tää oli nyt vähän tai oikeastaan todella ihmeellinen asia, että jos näin oikeasti olisi tapahtunut. No, mähän en ikinä siitä mitään kuvia saanut, jotta hyvin mielenkiintoinen, en tiedä minkä takia tämä ihminen, muistaakseni hän pyysi heti hyvitystä, että pitää joku hyvättää koko hevosen hinta hyvittää sen takia, että nyt keppi oli lähtenyt mukamas irti, mistä en siis mitään todistetta ikinä saanut. Se on hyvin helppoa vaan, että jos oikeasti se hevonen nyt olisi siitä kepistä jollain ihmeellä lähtenyt irti, niin ei se ole vaikeaa, saatat puhelimella kuvan siitä ja lähetät sen mulle. Mutta siinä oli joku syy, minkä takia mä en ikinä saanut siitä kuvaa. Niin tosiaan se ei mennyt mulle ihan hirveän hyvin läpi silloin. Selkeä tällainen huijausyritys, koska mä tiedän, että se ei ole mahdollista, että se noin vaan lähtee irti. Että jos mun keppihevosen haluaa kepistä irti, niin siis aikuisen ihmisen pitää oikeasti käyttää ihan tosi paljon voimaa ja ihan repiä sitä hevosta. Ja no sitten todennäköisesti siinä mukana se hevonen myös repeää, mutta se ei ole mahdollista, että keppi vaan irtoaa sieltä hevosesta. Mutta joo, tällaista
olisi ihan kiinnostavaa tietää kyllä, että minkä takia tämä ihminen niinku sanoi näin. Ja piti lähteä tällaista juttua niinku keksimään, että olikohan sitten käynyt niin, kun sillä hevosella oli jo ratsastettu, se oli jo käytössä, että silloin oli käynyt joku vahinko, että se oli tyyliin kaatunut mutalammikkoon ja tavallaan hevonen oli pilalla tai jotain tällaista, joka oli niinku hänen itse aiheuttamaansa. Niin sitten piti niinku lähteä keksimään jotain syytä, että oho, nyt mä niinku pilasin tai rikoin tämän hevosen, niin, ja tää oli ihan uusi, niin, jotta nyt mä haluaisin niinku rahat takaisin tai jonkun hyvityksen tästä, niin kokeillaanpa, jos mä nyt keksisin tällaisen jutun, ja tavallaan vierittäisi sen syyn niinku mun tekijän niskaan sitten, jotta tämä on niinku ainoa selitys, minkä mä oon keksinyt tälle, jotta niinku mun järjellä ainakaan en usko, että joku niinku tavallaan täysin huvin vuoksi olisi vaan lähtenyt tästä keksimään, jotta siinä on todennäköisesti tapahtunut jotain, jotta hän on liannut tai rikkonut tai jotain sen hevoselle on varmaan käynyt, koska en siitä tosiaan kuvaa saanut, niin se on tosi epäilyttävää. No niin, lähdetäänpäs tekemään harjaa sitten tälle valkovaiselle. Eli tälle tulee beigeharja ja sitten otsaharjasta tulee valkoinen. Otetaan tähän nyt sitten vielä yksi vanhempi, eli taitaa olla silleen vanhin ja ensimmäinen silleen niin kuin hankala asiakas kautta huono asiakaskokemus, mikä mulla on ollut. En nyt vuotta muista, mutta tää liittyy varusteeseen. Eli en muista, oliko kyseessä tilausvaruste vai myyntivaruste, mutta tällaiset vaaleanpunaiset meksikolaiset, joihin mä olin käyttänyt paljon aikaa niiden tekemiseen. Niissä oli paljon yksityiskohtia, letitetyt ohjat ja koristeita, pehmusteita, mitä lienee. Niin mä muistan, että mä tein ne tosi huolella, mä olin tosi tyytyväinen niihin suitsiin. Niistä tuli tosi hienot mun mielestä silloin. Ja tosiaan sitten kun nämä oli mennyt sille ostajalle tai tilaajalle, kumpi nyt olikaan, niin sieltä tulee sitten jonkun ajan päästä viestiä, että niissä suitsissa on niinku repeämä, tai että ne suitset oli revenneet, en nyt enää muista kumpi se oli. Ja sitten niinku hirveä valitus siitä, että hän oli halunnut ostaa tai tilata tekonahkaohjat, mutta tämä on kyllä jotain sadetakkikangasta. Ja mä hänelle vastasinkin silloin, että kyseessä on kyllä ihan keinonahka, joka on kangaskaupasta ostettu ihan keinonahkana, sitä myydään siellä keinonahkana. Se taisi olla vähän niin kuin ohuempaa, mutta silti tekonahkaa. Ei se kyllä ollut lähellekään mitään sadetakikangasta. Niin vähän jännä väittämä ja miten se nyt niin kuin liittyy mihinkään. Ja sitten tosiaan tietysti kysyin tarkemmin, että niin kuin mistä kohtaa se on revennyt, jotta se oli mun mielestä joku hihna, olisiko se ollut niin kuin poskihihna tai joku vastaava, jotta se oli niin kuin revennyt. Ja mä kysyin sitten, onko se niin kuin kokonaan revennyt vai onko vaan niin kuin puoliksi revennyt, lähtenyt repeämään, jotta onko ne suitset siis ihan rikki ja onko se siis keskeltä hihnaa vai niin kuin jostain kuolainten kohdasta vai niin kuin mistä kohtaa. Ja sitten kysyin myös kuvaa siitä tavallaan, että mä saisin idean siitä, että niin kun, mikä sen olisi voinut aiheuttaa sen repeämän. Että onko se materiaali vai onko sitten esimerkiksi käynyt niin, että mä oon jotenkin venyttänyt sitä materiaalia tehdessä tai onko siinä niin kuin joku solki tai muu terävä kohta. Johtuuko se niin kuin postituksesta, että se on joku niin kuin metalliosa, vaikka niin kuin toi soljen se piikki on niin kuin jotenkin repässyt sen jossain kohtaa postituksessa todennäköisesti, niin pyysin kuvaa siitä ja niin kuin tarkempaa selitystä, että miten ja mistä kohtaa. Ja sitten niin kuin sanoin myös niin kuin joitain korjauspinkkejä ja tarjosin myös, että voit niin kuin lähettää mulle takaisin sen korjattavaksi ja tällaista. No, syystä tai toisesta taas en saanut ikinä kuvaa siitä ja vastaus siihen mun viestiin en saanut edes tarkempaa selitystä, vaan siis vaatimalla vaatii niinku rahoja takaisin siitä. Ja no siinä kohtaa taas, kun mä en mitään todisteita asiasta saanut, se on helppoa, otat puhelimen käteen, otat kuvan, lähetät sen mulle, jos se ihan oikeasti on rikki. Niin syystä tai toisesta taas en saanut siitä kuvaa, enkä edes parempaa selitystä, että mistä kohtaa ja miten se on niinku revennyt tai repeytynyt. Ja se todennäköisesti johtuu siitä, että jos se nyt oikeasti oli siis revennyt, rikkoutunut se hihna, niin todennäköisesti on tilanne, että hän on kirjekuoresta ottaessaan vahingossa leikannut sen saksilla. Jotta sen takia varmaan en saanut siitä kuvaa, koska mähän olisin siitä kuvasta heti nähnyt, että aha, tää on leikattu saksilla. Että se ei ole niinku itsestään mennyt rikki. Ja olikohan muuten vielä sama henkilö, niin joo taisi olla, niin hän sanoi, että joku liimaus oli niinku lähtenyt irti. Ja siitäkin sitten kysyin niin kun
että mistä kohtaa ja niin kuin kuvaa näin. En saanut sen parempaa selitystä siitä ikinä. Ja todennäköisesti jos tää oli siis niihin samoihin suitsiin liittyvä, mitä mä muistelen, että oli, niin tavallaan haluttiin varmistaa se, että ne suitset ei enää ole korjattavissa, kun niissä nyt on 2 vikaa. Ja sen takia mun pitäisi palauttaa ne rahat. No, jos sä oikeasti haluat ne rahat takaisin, ja jos se ihan oikeasti nyt on valmistusvirhe tai materiaalivirhe, joka on tavallaan niin kuin mun vastuulla, niin laitat kuvan siitä. Ja that's it, mä palautan rahat. Mutta en saanut siitä ikinä kuvaa, todisteita, mitään niin. Se jäi sit siihen. Ja kun mä kerroin tämän tilanteen, että joo, voin korjata ja sitten voin hyvittää niin tämän verran ja että voit lähettää niin mulle korjaukseen tai voit korjata itse ja tässä on miten voit ne korjata. Vaikka en tarkasti tiennyt, että mikä siinä niin on nyt ongelma siinä varusteessa, mutta kuitenkin tällaista. Ja sitten hän niin vaan siihen hyvin tyllisti vastasi jotain, että en ala korjaamaan enkä ala niin lähettämään, että kyllä nyt pitää saada rahat takaisin. Ja no sit mä siihen hänelle vastasin, että no voitko laittaa sitten sen kuvan, että miten se on rikkoutunut. Ennen mä en voi sulle tehdä tai lähettää yhtään mitään. Ja hän ei ikinä vastannut. Eli joo, mä epäilen, että siinä on käynyt sellainen, että hän on sitä, kun mä lähetin silloin kirjekuoressa ne suitset, ne oli aika pienet, niin siinä on käynyt sellainen, että hän on vahingossa saksilla leikannut hihnan siitä poikki. Ja sitten harmittanut tietysti. Ja sitten yrittänyt niin kuin mun syyksi sitä vierittää, jotta sais rahat sieltä takaisin, vaikka niin kuin omaa huolimattomuutta, jos on sieltä vahingossa jonkun hihnan leikannut. Tästäkin olisi ihan mielenkiintoista kuulla, että mikä siellä niin kuin oikeasti on ollut taustalla. Mä veikkaan, että se on vaan leikannut vahingossa sen hihnan siitä joko kokonaan poikki tai sitten osittain poikki, että siinä on sellainen vekki. Ja sen takia en siitä sitten kuvaa saanut. Sitten mäpäs kurkkaan tuolta mun muistiinpanoista, että mitäs muita mulla oli tässä. Mä tämän videon jo kuvasin joulukuussa ihan kokonaisuudessaan ja mä aloin eilen tätä editoimaan. Ja mä huomasin, että joka ikinen niistä videoklipeistä oli korruptoitunut. Että joku niinku 1, 2, 3 minuuttia niiden alusta toimi ihan normaalisti, mutta sitten se loppu monta minuuttia siitä oli korruptoitunut. Ja mä en saanut niitä mitenkään pelastettua. Ja koska ne oli tosiaan kaikki klipit mennyt samalla tavalla, niin mä joudun kuvaan tän uudestaan. Joo, sitten seuraava tarina on jo vähän uudempi, viime vuonna tapahtunut ja tapahtunut Etsissä. Elikkä noi virkatut korvahuput on Etsissä se bestseller, eli suosituin tuote, miten mut ostetaan ja tilataan. Ja sitten multa tilattiin 1 korvahuppu. Ja siis ihan normaali korvahuppu, että se ei ollut mikään mittatilaus. Sitä ei haluttu oman hevosen mitoilla tai mitään. Se oli ihan normaali stokkikorvahuppu. Tosiaan tää huppu sitten oli mennyt sille tilaajalle. Sitten siltä tilaajalta tulee niin kun kuvan kanssa viesti, että korvahuppu ei ole nyt kuvan mukainen, että se on todella niin kun ryttyinen ja kiero ja niinku se, no mulla ei ole tässä nyt mallia, mutta se korvahupun alareuna, niinku tavallaan terävin kohta, niin se oli silleen vinossa. Ja sitten muita syitä oli, että siinä on reikiä ja mitäs muuta siinä oli? Joo, tämän videon kuvaamisessa on nyt ollut todella paljon ongelmia, joiden takia mun kamera lähti tässä huoltoon justiin. Eli siis nämä videoklipit, suurin osa on siis ihan kokonaan korruptoitunut ja joistain toimii niinku muutama minuutti ja sitten jotkut toimii ihan kokonaan. Ja mä siis on kuvannut tämän videon nyt 2 kertaa ja edelleen nämä uudestaan kuvatut klipit korruptoitu. Eli joo, mäpäs kerron nyt tämän korvahupputarinan tästä loppuun näin ääniraitana. Eli siis jäätiin siihen, että mitä muuta tähän valitukseen liittyy, niin mulla on tää viesti nyt täällä auki. Mä luen tästä nyt suoraan. Eli korvat on eri kokoiset ja niinku vinot. Ja sit just niin, että toi niinku alareuna on vino, ryttyinen ja se ei ole hyvin virkattu. Ja se, että se ei mahdu hänen A3-kokoiselle keppihevoselle. Ja viimeinen syy, että se ei ole kuvan mukainen. No siis jokainen näistä korvahuvuista, jos se siis ei ole sun omilla mitoilla tehty korvahuvu, mitä tämä ei ollut, niin tehdään samalla kaavalla, samalla pistolla. Eli mä käytän sellaista kuin double crochet, anteeksi mä en tiedä näitä suomenkielisiä termejä, mutta mä käytän niinku sellaista pistoa siinä. Ja sehän on sellainen aika niin kuin tavallaan löysä, että siihen
jää niin kuin tollasia NS-reikiä, ne ei siis ole reikiä, vaan se pisto siis vaan näyttää tolta. Ja se, että jokainen korva niin kuin leikataan samalla kaavalla, tismalleen samankokoiseksi ja ommellaan tismallaan samalla tavalla. Eli ne korvat ei ole eri kokoiset. Ja mä häneltä kysyin niin kuin kuvaa mitan kanssa niistä korvista, että mä näkisin, onko ne oikeasti eri kokoiset. Ja se kuva, minkä se mulle laittoi, niin siinä tavallaan ne korvat, toinen niin kuin osoittaa taaksepäin ja toinen eteenpäin, joten siinä kuvassa ne näyttää pikkusen niin kuin erikokoisilta sen takia, mutta ratkaisu on hyvin yksinkertainen, suorista ne korvat. Ja sitten tosiaan tämä alareunan vinous, niin mä kuvaan tähän nyt videon, jossa mä selitän tämän tilanteen. Se ei ole siis mikään valmistusvirhe, vaan se oli siis tämä korvahuppu suoraan otettu sieltä pienestä postipussista tai kirjekuoresta, mihin mä oon sen laittanut. Se on kulkenut Suomesta ties mitä reittiä, muistaakseni Amerikkaan tässä tapauksessa. Ja mä en tiedä, miten näitä kirjeitä tosiaan kohdellaan siellä, että onko se rypistynyt, taittunut tai mitä sille on käynyt. Mutta tosiaan se oli siis suoraan sieltä kirjekuoresta otettu, laitettu pöydälle, katsottu, että oho, onpas tää ryttyinen, otettu kuva ja sitten lähetetty niin kuin mulle valitus siitä, että ei ole nyt kuvan mukainen ja on kiero ja ryttyinen ja kaikkea. Niin, te ette varmaan, jos te jonkun vaatteen ostatte nettikaupasta, niin te ette ota vaan sitä sieltä paketista suoraan pöydälle ja ole sille, oho, onpas tämä nyt ryttyinen tai tämä on taitettu tai kiero tai jotain. Ei, te todennäköisesti niin otatte sen vaatteen käteen vähän, ravistatte, puristatte, suoristelette. Ja oho, sehän on ihan täydellinen. Just sellainen, mitä te tilaisette. Niin tässä on sellainen tilanne tosiaan. Ja tällä ostaja sitten ihan vastailin, että niin kuin venyttele vähän niitä hupureunoja ja niin kuin suoristele sitä. Mahdollisesti venyttele korvia, jos ne näyttää eri pituisilta tai on vinot tai jotain. Niin käskin tosiaan vähän venytellä sitä ja suoristella, ravistella, mutta tilaaja ei sitä tehnyt, vaan jatko valittamista. Monista viestistä huolimatta, niin hän ei sitä halunnut mitään venytellä tai tällaista, jotta kuulemma se oli ihan pilalla, kun se oli nyt ryttyinen paketista ottaessa. No niin, mä yritän nyt parhaani mukaan näyttää ja selittää tämän tilanteen. Eli tässä on virkattu korvahuppu, jonka mä oon tehnyt. Ja kaikki on tosiaan samalla kaavalla, eli kaikki on tämän näköisiä. Ja siis tilanne oli se, että hän siis kuvan kanssa mulle laittoi ja myös ihan arvosteluun asti laittoi, kun se huppu oli otettu siis suoraan kirjekuoresta tai kuplapussista pois. Eli se oli jotakuinkin tämän näköinen, suoraan otettu sieltä paketista ja laitettu pöydälle. Ja tässä kohtaa todettu, että onpas se vino ja ryttyinen. Ja joo, tehdään näin. Noin ja sitten täältä vähän noin ja muutenkin venytellään näitä reunoja täältä. Ja näin. Oho, katohan. Sehän näyttää just siltä, mitä sen pitääkin näyttää. Joo, eli suurin ongelma oli siinä, että siis tämä hupun niin kuin alaosa täältä, se oli siis tällainen niin kuin mennyt tälleen vinoon postituksen aikana. Mutta miten sen saa korjattua ja miten mä tätä ostajaa kehotin korjaamaan sen siis ihan vaan venyttämällä tästä reunasta. Ja nyt se on täysin pyörä. Tadaa! Ja muutenkin, just niin kun ottaa paketista korvahuput, niin kannattaa kaikki nämä niin kuin reunat venytellä. Mä nyt en tässä yhdellä kädellä sitä oikein voi tehdä. Mutta jos on ryppyinen, niin kannattaa tosiaan kaikki reunat käydä läpi, venytellä vähän. Ja sitten korvia, jos on tarvis venytellä. Ne voi mennä vähän ryppyyn tuolla paketissa. Itse siinä hupussa ei ollut siis mitään vikaa. Se vaan oli siis rypyssä, mutta ostaja ei halunnut kuunnella mun neuvoja siitä, että reunat tosiaan pitää venytellä. Jotta valitettava tilanne, että oli tällainen asiakas. Ja sitten tosiaan se, että se ei sopinut hänen A3-kokoiselle hevoselle. Eli toi niin kuin tavallaan normikorvahuppu, jos sä et anna mulle mitään eri mittoja, niin se tehdään siis keskikokoiselle A3-kokoiselle hevoselle sopivaksi. Ja ne mitat on erikseen siellä myynti-ilmoituksessa ilmoitettuna. Eli siellä lukee korvan pituus, leveys, hupun pituus, leveys, korvien väli ja kaikki tällaiset mitat, mitä sä tarvit siihen, jotta jos sulla on keppihevonen, joka ei ole niin kuin tavallaan normaali tai keskiverto A3-kokoinen, koska hevosilla voi olla pidempi pää, isommat korvat, vaikka se olisi A3-kokoinen, niin sen takia ne mitat lukee siellä. Niin se, että sä tulet mulle sen jälkeen valittamaan, että sä et ilmeisesti ole lukenut niitä mittoja, jotka siellä lukee, ja sit se ei sovikaan sun A3-kokoiselle hevoselle, niin se on periaatteessa siinä kohtaa sun oma vika, koska ne mitat lukee siellä just tämän takia. Mä olin näitä huppuja tossa kohtaa myynyt 120 kappaletta,
Ja ainoastaan ennen tätä 2 muuta ihmistä oli tullut sanomaan, että se huppu ei mahdu heidän A3-kokoiselle hevoselle. Eli siis yli 100 muulle se oli sopinut A3-kokoiselle hevoselle, ei mitään ongelmaa. Ja nämä 2 tilannetta, niin siinäkin selvisi, että ensinnäkin tällä toisella, sillä oli A4-kokoinen hevonen. Joo, ja sitten tämä toinen, niin selvisi, että sen hevosella on siis ihan jättimäiset korvat verrattuna normikeppariin, jotta se ei sen takia sopinut. Tämän takia tosiaan ne mitat lukee siellä, kun tilaa tämän hupun tavallaan niin kuin normaalimitoilla. Kannattaa ihan mitata se oma keppihevonen, että ei sitten kävisi tällaisia niin kuin väärinkäsityksiä. Ja mitäs muuta sitten? No se, että hän sanoi, että se ei ole kuvanmukainen, niin mä en ikinä saanut siitä vastausta, että miten se ei ole kuvanmukainen. No siis tottahan toki, kun sä otat sen sieltä ryttyisenä kuoresta pihalle, niin eihän se siinä ole kuvanmukainen. Sehän on ihan ryttyinen. Se on kierrossa, vinossa, mitä lienee. Suorista se. Sitten se on kuvanmukainen. Toi oli tismalleen sama lankasävy, mikä mulla oli siellä mallikuvassa. Ja mulla siellä lukee, että sävyt saattaa joskus vähän vaihtua lankaerän mukaan, että joskus se voi olla sellainen lämpimämmän sävyinen ja joskus kylmemmän sävyinen, mutta niin kuin silti vaaleanpunainen on vaaleanpunainen ja sininen on sininen, mutta sävy saattaa pikkusen vaihtua. Jotta tällaisia kauheita valituksia hänellä oli ja ihan tosiaan sinne arvosteluun asti tämän kertoi ja mä hänelle siellä vielä vastasin. Jotta kyseessä ei ollut siis mikään, että mä olisin käyttänyt siellä väärää pistoa. Esimerkiksi mä katsoin aika tarkasti tuosta kuvasta, että on siis tehnyt sen ihan oikein kaavan mukaan. No joo, tulihan mulle vielä yksi tällainen asiakastarina mieleen. Eli silloin kun mä järjestin näitä keppihevosleirejä, siitä on jo useampi vuosi, niin mullahan tietysti oli tiedot siellä leiri-ilmoittautumisessa ja niin kuin leirikirjeessä, että meillä on kissoja. Ja kaikilta osallistujilta siinä kaavakkeessa kysyttiin, että onko mitään allergioita ja sitten, että onko ruoka-aineallergioita. Ja tosiaan kukaan leiriläisistä ei ollut ilmoittanut olevansa kissolle allerginen. No, tosiaan leiri sitten siinä alkoi ihmisiä pikkuhiljaa sitten tulemaan sinne. Sinne oli jo, olisikohan jotain 2-3 ihmistä tullut. Ja sitten tuli tämä henkilö, jota tämä tarina nyt koskee. Ja hänen jälkeensä heti tuli joku toinen. Mä esittelin heille nopeasti paikat ja että missä haluatte nukkua, näin. Ja he halusivat sitten nukkua siellä tavallaan tupakeittiön puolella. He valitsivat siitä paikat ja sitten mä sanoin, että että purkakaa tavarat ja pedatkaa sängyt, patjat tällaista. Mä menen tonne toiseen huoneeseen nyt katsomaan, miten nämä muut on päässyt siellä alkuun, kun tosiaan jätin heidät purkamaan sinne tavaroita. Olisikohan, että tässä välissä tuli vielä yksi ihminen ja sitten meidän 2 kissanpentua oli tullut myös siihen ovelle ja sitten nämä henkilöt, jotka oli aikaisemmin tullut, niin he silittelivät sinne niitä kissoja ja halusivat ottaa ne sitten sinne sisään hetkeksi. Ja me otettiin ne kissat sinne toiseen huoneeseen sitten ja me sinne jotain juteltiin, nämä, jotka oli aikaisemmin tullut, niin kyseli kaikenlaista. Ja tosiaan ne, jotka jäi sinne purkamaan tavaroitaan, niin mä sanoin heille, että kun ootte purkanut ja perannut sängyt, niin tulkaa sitten tonne toiseen huoneeseen. Ja sitten joku ihan pari minuuttia, niin mä käyn siellä toisen huoneen puolella, jossa nämä 2 ihmistä on purkamassa tavaroita. No tää toinen oli valmis ja hän sitten liittyi meidän muiden seuraan siinä. Ja sitten tää yksi henkilö vielä jäi muistaakseni petaamaan sinne sänkyyn tai jotain. Ja sanoin hänelle, että tuussakin sitten tonne, kun sä oot valmiiksi nämä. Ja sitten taas menee pari minuuttia, siinä tulee muistaakseni uusia henkilöitä taas sinne. Eli tosiaan tässä kohtaa odoteltiin, että ihmiset saapuu paikalle. Ja sitten mä esittelen niille uusille henkilöille paikat siitä ja valitaan, missä he haluavat nukkua. Ja jätän heidät purkamaan tavaroita. Sitten mä menen täältä yhdeltä henkilöltä, joka nyt on jostain syystä jäänyt sinne yksikseen hetkeksi aikaa pariksi minuutiksi. Hän ei ollut vieläkään liittynyt niiden muiden seuraan sinne sillä välin, kun mä olin ottanut vastaan nämä uusimmat tulijat. Niin hän sitten sanoi, että mun isä on tulossa hakemaan mua. Ja mä olisin kohta vähän että miksi? Minkä takia? Ja tyylin kysyä, että tuliko sulle huono olo vai mikä juttu? Ja hän ei antanut oikein selitystä, että mä vaan haluan lähteä, että en mä haluakaan olla täällä. Ja mä olin aika ihmeissään siitä. Ja onko se nyt varma, että jännittääkö sua, että se varmasti menee ohi hetken päästä. Että tuu vaan tonne meidän kanssa, tai jos haluat olla hetken aikaa yksin, niin sekin on ok, mutta ei, että hän oli tehnyt sen päätöksen, että hän haluaa jo lähteä. No hänen isänsä tuli siitä hyvin pian, koska eihän se nyt ollut vielä kauas edes ehtinyt ajamaan. Niin mä kysyin tosiaan sitten tältä isältä, että minkä takia tämä henkilö nyt lähtee. Ja sitten tämä isä sanoo, että tosiaan tämä tytär oli
soittanut hänelle ja sanonut, että täällä on kissoja sisällä ja tämä tytär on siis allerginen kissoille. Ja mä oon siinä kohtaa niinku huuli pyöreänä, että anteeksi, mä en tiennyt. Niin kun allergiat on pyydetty ilmoittamaan, mulle ei ole tullut mitään tietoa, että hän on kissoille allerginen. Mä olin niinku ihan hämmenkäkenä, että anteeksi, mä en tiennyt ja minkä takia tää henkilö niinku ei voinut mulle sanoa. Siinäkin kohtaa, kun mä kysyin, että minkä takia sä oot lähdössä, niin hän vaan sanoi, että hän vaan haluaa lähteä. Siinä kohtaa, kun me otetaan niitä kissoja sinne sisään, niin siinä kohtaa nyt ihan viimeistään sanot, että sä oot allerginen. Ei niinku tahallaan tietenkään. Jos mä olisin tiennyt, niin ei me tietenkään oltaisi kissoitettu sinne sisälle. Edes sinne toiseen huoneeseen. Mutta mulla ei ollut mitään tietoa siitä, että hän oli allerginen. Jotta mä niinku vaan luulin, että häntä nyt niinku jännittää niin tosi paljon. Tai hänellä on tullut huono olo, että sen takia hän haluaa lähteä. Niinku, sulta on monta kertaa etukäteen kysytty, että ootko sä millekään allerginen. Ja leirillä on aikaisemmin ollut allergisia ihmisiä. Niin sen takia siellä lukee monessa paikkaa, että huomaathan, että paikalla on kissoja. Mutta se, että niitä kissoja ei todellakaan ole pakko ottaa sinne leiripaikan sisälle, eikä niiden kanssa ole todellakaan pakko olla tekemisissä, jos on allerginen. Mutta se, että sä et niin kuin monta kertaa on kysytty ja sä tiedät, että siellä on kissoja ja sit sä ootkin kissoille allerginen, niin miksi sä et voinut sanoa? Ja vähän niin kuin ihmetytti oli sellainen niin kuin, mitä mä olisin voinut niinku tehdä paremmin, koska mä oon monta kertaa kysynyt, monta kertaa sanonut ja sitten mä vielä yritin siinä niinku kysyä, että minkä takia sä oot lähdössä, että onko huono olo vai niinku mikä on syy. Niin niinku ei voinut sanoa. Ja sitten mä yritin niinku jälkikäteen, leirin jälkeen tämän henkilön kanssa niinku keskustella, pyysin anteeksi ja niinku kysyin, että minkä takia sä et sanonut, että sä oot allerginen. No, tää ihminen muistaakseni esti mut, hän ei enää ikinä niinku puhunut, vastannut mulle yhtään mitään. Ja se, että siis me oltiin, no ei nyt kavereita, mutta tuttuja siinä kohtaa, jotta mä tunsin hänet etukäteen, niin vähän niinku kummallinen, että niinku miksi? Miksi sä et voinut sanoa ja miksi sä niinku, et sit voi myöntää niinku mulle, että joo, syystä jotain en sanonut. Koska kyse ei voi olla enää tuossa kohtaa unohduksesta, niin en tiedä. Siitä jäi itselle tosi paha mieli silloin, mutta koitin kyllä vetää leirin ihan normaalisti silloin, vaikka tollanen vastoinkäyminen olikin heti alussa. Mutta joo, saatiin tälle toisellekin hevoselle tämä piirto ommeltua. Tästä tulee sitten paurikkotäpläinen heppa. Ja saatiin vielä yksi uusi asiakastarina nyt tähän videolle. Tää on ihan justiin tapahtunut ja oikeastaan tää asia nyt ei ole vielä loppuun käsitelty. Mutta siis mulla oli tosiaan näitä joulutilauksia tässä 11 kappaletta ja mulle on tullut siinä aikana 3 tai 4 ihan siis normaalia tilausta. Tilaussivuilla, ihan siinä kun meet sinne tilaussivuille, niin siinä on ensimmäisenä sivuna se ajankohtaista, jossa näkyy se blogipostaus otsikolla joululahjatilaukset 2024. Eli siellä oli kaikki päivämäärät, että mihinkä mennessä pitää olla tilattuna niin kuin hevostilaukset, varustetilaukset, mihin mennessä pitää olla ostettuna niin kuin valmiit myyntituotteet, koska lahjakortti pitää olla ostettuna, että se ehtii jouluaatoksi perille. Eli siinä on tosiaan nämä päivämäärät. Ja sitten siinä myös sanotaan, että muistathan mainita, jos kyseessä on joululahjatilaus. Koska tosiaan mulla on tullut normaaleja tilauksia tässä yhtä aikaa, niin kuin mulla on joka joulu tullut. Mun pitää tietää, että mitkä on joulutilauksia ja mitkä ei ole joulutilauksia. Mä en voi kaikkia tilauksia lähteä automaattisesti tekemään jouluksi, niin sen takia siellä luki, että muistathan mainita, jos kyseessä on joulutilaus, koska näin mä pystyin suunnittelemaan mun aikatauluja, että missä aikataulussa mä teen mitkäkin tilarit. Niin tosiaan mä tietysti tein joululahjatilaukset nyt ensin alta pois ja sen jälkeen mä vasta pääsin jatkamaan ja sitten aloittamaan näitä normaaleita tilauksia. Eli tämä tieto oli tosiaan siellä NS-etusivulla, ajankohtaista sivulla, johonka sä menet, kun sä menet sinne mun tilaussivuille. Ja sitten tämä sama tieto, tai oikeastaan tieto siitä, että hevostilaukset pitää olla tähän päivään mennessä tehtynä. Muistathan mainita, jos on joulutilaus. Se on lukenut siellä hinnastovälilehdellä ja hevosmateriaalit välilehdellä. Ja sitten varuste-välilehdellä on lukenut taas varusteiden päivämäärä ja muistathan mainita. Ja sitten tietysti myös siellä tilausinfo-sivulla on myös lukenut tämä sama tieto, kaikki päivämäärät. Ja muistathan mainita, jos on joulutilaus. Niin joo, yksi näistä normaalitilauksista nyt, joka siis oli tilattu ja se on mulla tässä keskeneräisenä vielä, niin 21. päivä tilaaja tulee kysymään, että ehtiihän tämä jouluksi. Ja mä sit vastaan hänelle, että
meillä ei kyllä ollut mitään puhetta, että sä olisit haluamassa joululahjatilauksen, jotta ei valitettavasti ehdi. Mä nyt käyn hyvin lyhyesti tämän keskustelun tässä läpi, niin vastaus tuli sieltä, että hän on hyvin pettynyt. Ja Niilahdesta taas hei. Eli tosiaan hän oli olettanut, että automaattisesti kaikki siihen päivämäärään mennessä tilatut keppihevoset ehtii jouluaatoksi perille. Ja hän oli siis täyttänyt sekä hevosen tilauskaavakkeen että varusteiden tilauskaavakkeen mulle. Eli hän on mennyt mun tilaussivuille ja ensimmäisenä siinä aukeaa se ajankohtaista välilehti, josta hän on nähnyt nämä päivämäärät, että mihin mennessä täällä on tilattuna. Sitten hän on varmaan mennyt hinnastoon katsomaan, että minkäs hintaisia nämä on. Ja siinä on lukenut myös tämä sama tieto. Sitten hän on mennyt katsomaan hevosmateriaalit, kun siellä oli ihan numeroilla ja kirjaimilla laitettu nämä materiaalit. Ja sitten oli vielä varusteiden tilauskaavake, jonka saa siitä varusteet kohdasta. Niin ja hän on myös mennyt sinne välilehdille, josta saa sitten tämän hevosten tilauskaavakkeen. Ja kaikissa näissä on lukenut, että pitää mainita, jos haluat jouluksi tilarin. Tämä tieto on silti mennyt häneltä jotenkin ohi. Hän ei vaan yksinkertaisesti ole lukenut sitä sieltä monelta sivulta. Ja hän on sitten olettanut, että ehtii jouluksi ihan kaikki tilaukset, jotka on siihen päivämäärään mennessä tilattuja. Ja nyt se on sitten mun syy, että hän ei ole osannut lukea. Ja tietysti pahoittelin hänelle tilannetta ja näin. Ja yleensä mä siis oon kysynyt ihmisiltä vielä mun ei anneta näköjään viimeistellä tätä videota ollenkaan. Naapuri soitti ovikelloa, mutta joo siis. Minkäs mä taas jäin? Elikkä edellisvuosina mä oon yleensä vielä kysynyt kaikilta näiltä normitilaajilta, jotka on tilannut siihen päivämäärään mennessä tilauskepparin, että onko tarkoitus tilata joulutilari. Mutta nyt sitten jostain syystä mä en täältä ihmiseltä ollut muistanut kysyä tätä asiaa ja mulla oli myös toinen normitilaaja tänä vuonna, jolta mä en ollut muistanut kysyä. Kiireen keskellä oon unohtanut. Ja tosiaan mulla oli siis tämän lisäksi 3 muuta normitilausta, jotka tuli siihen päivämäärään mennessä. Mutta nämä ihmiset oli osanneet lukea sieltä sivulta, että teen sekä joulu- että normitilauksia. Eli he olivat osanneet lukea. Ja tosiaan siellä tilaussivuilla mulla luki marraskuusta lähtien siellä infossa, että tilaushevosten valmistumisaika on, että joulutilarit valmistuu jouluun mennessä. Ja sitten normaalitilauksien valmistumisaika tällä hetkellä on, olikohan se 4-6 viikkoa. Eli tosiaan siis joulun jälkeen valmistuu normitilaukset. Ja joo, tää olisi ihan mennyt siis tavallaan väärinkäsityksenä tämän tilaajan puolesta. Mutta se, että se tieto oli noin monella eri sivulla, joissa sun on ollut pakko käydä, että sä oot saanut nämä kaikki kaavakkeet täytettyä, niin siinä kohtaa se ei ole mun vika, että sä et ole osannut lukea sitä tietoa sieltä, joka on siis isolla tekstillä, keltaisella yliviivattuna siinä heti sivun alussa. Niin mä oon sen tiedon helposti tarjonnut jokaiselle tilaajalle, ja hän ei ole sitä jostain syystä siitä lukenut, tai ei ole muistanut tai jotain tällaista. Niin se ei ole mun vika siinä kohtaa. Ja tällaisen tosi negatiivisen vipan tähän vielä tuo se, että siis tämä käsittääkseni aikuinen ihminen, joka nyt oli tilaaja, niin siis todella aggressiivisesti ja hyökkäävästi puhui mulle ja syytti mua, jotta ei todellakaan aikuismaista käytöstä häneltä, että jos hän jatkaa samalla linjalla, syyttelee mua asiasta, mikä ei ole mun vika tässä kohtaa, paitsi mun vika on se, että mä oletin, että ihmiset osaa lukea sen helposti saatavilla olevan tiedon. Tähän mennessä monta vuotta ihmistä on sen siitä osannut lukea, mutta nyt oli yksi ihminen, joka ei jostain syystä osannut sitä lukea. No niin, nyt on 2 hevoselle tehty harjat ja 2 kiinnitetty merkit. Siinä oli nyt tällainen vähän erilainen storytime tällä kertaa. Pääasiassa asiakkaat on oikein mukavia ja ihania, mutta välillä joukkoon mahtuu tällaisia huijareita ja epärehellisiä asiakkaita ja muita tällaisia vähän epämääräisiä, kummallisia tilanteita tulee vastaan. Ja mä nyt en olekaan hirveän paljon näitä storytimeja tehnyt tässä viime aikoina, koska multa on ideat ihan lopussa. Niin tän idean sain tossa tosiaan, kun tuli toi hankala korvahuppuasiakas vastaan. Mutta kertokaa muita ideoita, mitä haluaisitte näille storytimeille, eli tällaisille tarinatuokioille, mistä aiheesta puhuisin tai kertoisin. Mä oon tehnyt esimerkiksi mun tavallaan kepparitarinan. Sitten on ollut nämä tallissa asuneet kepparit ja pahimmat epäonnistumiset keppareilla sun muuta. Ja olisikohan ollut tyyliin kehitysvarusteiden tekemisessä, hevosen tekemisessä, jotain tällaista. Ja nyt oli tosiaan sitten tällainen vähän erilainen asiakaskokemuksista. Niin jättäkää tosiaan ehdotuksia, että mistä haluaisitte mun tekevän näitä storytimeja jatkossa. Onko teille tullut jotain tällaisia tilanteita ostajien kanssa tai vaikka myyjien kanssa vastaan, että on jäänyt huono maku suuhun jostain?
kertokaa niitä tuolla kommenteissa ja jättäkää ilman muuta muitakin kommentteja. Muistakaa tykätä videosta ja tilata mun kanava. Ja ensi kertaan, moi moi!